ChatGPT:n Atlas-selain on saanut paljon huomiota, mutta tiesitkö, että sille on vaihtoehto, jos haluat tekoälyselainen, mikä oikeasti osaa agenttitoimintojakin, ja sen nimi on Perplexity Comet. Perplexity selain on itse asiassa muutamissa asioissa jopa parempi kuin ChatGPT vastaava, ja lähdetään ihmettelemään vähän, miten se pelaa. Isoimpana etuna tässä on se, että jos haluat testata sitä, agenttitoiminnot, mitkä ChatGPT:ssä vaativat maksullisen tilin, ja totta kai ovat maksullisia myös Perplexityssä, mutta Perplexityin saa helposti kuukauden ilmaista käyttöaikaa, jolloin pääset testaamaan näitä agenttitoimintoja ilmaiseksi ja katsoa, onko niistä hyötyä sinulle. Laita linkin tähän asiaan tuonne kommentteihin. Joka tapauksessa lähdetään katsomaan, miten Perplexity Comet toimii. Perplexity voit asentaa kahdella tavalla. Ensimmäinen on tulla osoitteeseen perplexity.ai/comet ja ladata se täältä. Tällä tavalla tosin et saa ilmaista kuukautta Perplexity Prota, mikä mahdollistaa agenttitilan käytön. Jos haluat sen, suuntaa osoitteeseen pplx.ai/esariutta 55333 ja hyväksy sitten kutsu. Tämän jälkeen pääset rekisteröimään itsellesi Perplexity-käyttäjätili, joka tarvitaan joka tapauksessa, ja lataamaan sitten itsellesi selaimen. Comet-selain on suhteellisen simppeli käyttää. Mikäli olet käyttänyt mitä tahansa Chromen kaltaista selainta tai itse Chromea, tämä on hyvin samanlainen, eli löydät täältä paluupainikkeet, latauspainikkeet, osoiterivin ja sen sellaista. Mielenkiintoiset toiminnot löytyvät täältä toisesta päästä. Täältä nimittäin löytyy joukko hyvin jänniä lisätoimintoja. Eikä tärkeimmät niistä ovat nimenomaan nämä tekoälykomennot. Kun mikä tahansa nettisivu on auki, voit napsauttaa ensinnäkin näitä vaakaviivoja saadaksesi yhteenvedon tästä sivusta. Tämä avaa sivuun assistentin, joka tekee yhteenvedon avoimesta sivusta tekstimuodossa. Assistentin voi avata myös napsauttamalla erikseen Assistant-painiketta, jolloin tämä avautuu ilman, että sinulle tehdään yhteenvetoa. Tässä tapauksessa tietysti, jos napsautan Assistant-painiketta, saan tämän saman yhteenvedon, koska olen aloittanut nyt jo keskustelun tekoälyn kanssa. Toisin sanoen, jos avaat tämän yhteenvedon, voit sen jälkeen jatkaa täältä keskustelua ihan mistä aiheesta haluat. Kuten missä tahansa chatissa, jos haluat nollata tämän keskustelun täältä assistentista, voit painaa ylhäältä plussa-nappia ja luoda täältä uuden keskustelun. Sen jälkeen voit kysyä täältä kysymyksiä alalaidasta myöskin, eli tämä avaa minulle nyt mahdollisuuden jutella nimenomaan tästä sivusta. Ja voin kysyä kysymyksiä, joissa se käyttää tätä nykyistä sivua kontekstina. Eli kun nyt esimerkiksi kysyn, mikä on Sora 2, se ei lähde vaan hakemaan yleistä informaatiota verkosta tästä, vaan etsii ensin tältä sivulta, löytääkö se siitä tietoa. Se saattaa sen jälkeen hakea myös yleistä informaatiota verkosta, koska tässä se löysi lähinnä video thumbnaili, mutta ei mitään relevanttia informaatiota täältä. Yksi aika päheä ominaisuus assistentissa on se, että sille voi antaa myös kuvan kaappauksia tietystä osasta nettisivua. Esimerkiksi mulla on tässä auki Ilta-Sanomien sivu, ja mä haluaisin kysyä sieltä yhdestä tietystä asiasta. Nyt jos mä tietysti yritän tänne chattiin selittää sen, se voi olla vaikeaa, joten mä painan sen täältä kuvankaappaustoimintoa. Tämän jälkeen mä voin maalata täältä haluamani kohdan, ja sen jälkeen kysyä tästä nimenomaisesta kohdasta. Esimerkiksi pyydän sitä selittämään tämän ja luoda sitten LinkedIniin sopivan julkaisun siitä. Tämän jälkeen se miettii asiaa hetkisen. Mutta tällä tavalla kohdistamalla sen tiettyyn osaan tätä nettisivua me voidaan usein helpottaa sitä, että tämä pystyy vastaamaan meille kysymykseen nimenomaan relevantista aihealueesta. Ja tämä on tietysti tärkeää sellaisilla sivuilla, millä on paljon tavaraa, missä on joskus vaikea kohdentaa tätä kysymystä. Mutta näin mulla olisi tässä julkaisu, jossa olisi käsitelty sitten lasten juhlapukeutumista ja sitä, mikä on sopivaa siellä. Assistant-painikkeesta painamalla tämä sivupalkin saa myös pois. Nyt kuitenkin joka kerta, kun kyselen täältä sivupalkista kysymyksiä, niissä tämä nykyinen nettisivu on oletuksena kontekstissa. Mikäli haluan jutella jostain aiheesta ilman, että avointa nettisivua huomioidaan, tarvitsee minun vain avata uusi välilehtiselaimeni painamalla plussa-nappia. Tämä avaa minulle chatin suoraan Perplexityn kanssa, missä voin kysyä Perplexityltä kysymyksiä samalla tavalla kuin voisin käyttää sitä tietysti muidenkin selaimien kanssa. Tässä on muutamia mielenkiintoisia toiminnallisuuksia. Voin tietysti kysyä mitä tahansa, mutta huomaa, että tästä alalaidasta voit valita muutamia lisätoimintoja. Ensinnäkin, onko haku käytössä, eli hakeeko tämä verkosta informaatiota. Voit määrittää, onko myös tutkimus käytössä, joka vastaa siis syvätutkimusominaisuutta ChatGPT:ssä ja muualla. Tällä voimme antaa tälle syvällisempiä kyselyitä. Lisäksi voi valita Labs-ominaisuuden, jolla voin rakentaa itselleni kokonaisia dokumentteja ja muuta mielenkiintoista sisältöä. Kyselyihin voi lisätä myös kontekstia antamalla tänne tiettyjä lähteitä. Lähteet-painiketta painamalla voit valita, mistä haluat tämän hakevan. Oletuksena tämä hakee verkosta, mutta voit rajoittaa se myös akateemiseen sisältöön ja ottaa verkkoon yleisen haun pois päältä, hakea sosiaalista keskustelua tai taloudellisia mielipiteitä. Näet täällä myös joukon sovelluksia, mitä voit kiinnittää tänne hakeeksi niistä sisältöä, tai Browse Allilla voit lisätä tänne muitakin yhdistimiä. Voit poimia täältä ne lähteet, mitkä tähän kyselyyn sopivat. Seuraavalla painikkeella voit valita, mitä mallia haluat tässä käytettävän.
Tämä pystyy nimittäin käyttämään erilaisia tekoälymalleja. Tämä käyttää oletuksena yleisesti omaa tekoälymalliaan, mutta pystyy itse asiassa käyttämään Clouden, GPT-5, Geminin tai Grokin tekoälyä. Jos käytössä se on kallein Max-suunnitelma, pääset myös käsiksi Cloud-opukseen ja O3 Prohon. Huomioi, että muut tekoälymallit kuin nämä Perplexityn omat tietysti kuuluvat näille Perplexity Pro-käyttäjille. Jos et ole vielä Pro-tilausta hankkinut, huomaa, että referenssilinkillä, jonka löydät videon kuvauksesta, voit sellaisen hankkia kuukaudeksi. Liittitiedoston lisääminen ja puhekeskustelun aloittaminen löytyvät täältä kanssa. Kokeillaan tämän jälkeen paria esimerkkiä. Yhdestä etsimään itselleni halvan 4K-näytön kuvan käsittelyyn. Tämän jälkeen se etsii minulle näyttöjä. Tässähän minä en osannut oikein speksata, minkälaisen tarvitsisin muuten kuin, että tarvitsen sen kuvan käsittelyyn, mutta tämä osasi sen perusteella hakea minulle näyttöjä, missä on tarkka väriavaruus, kuten tämä ensimmäinen, Dellin Ultrasharp tai BenQ tuossa alapuolella. Samaten nämä muut vaikuttaisivat olevan RGB-avaruudelta juuri sellaisia, mitkä sopisivat tähän käyttöön. Eli pystyin tällä tavalla helposti hakea verkosta informaatiota. Verkossa tiedon haku onkin itse asiassa yksi Perplexityn suurimpia vahvuuksia verrattuna valtaosaan muista tekoälymalleista. Jos haluan uuden chatin luoda, tänne vasempaan laitaan tulee nyt käyttöliittymä. Eli tässä kun avaan uuden tyhjän välilehden, pääsen Perplexity-chattiin varsinaisesti. Ja täällä plussapainiketta napsauttamalla voimme aina aloittaa uusia chatteja. Syötän tänne tällä kertaa research-tyyppisen haun. Käsken tätä etsimään, mitkä ovat parhaat web-kamerat laadultaan, minkä jälkeen tämä lähtee rakentamaan minulle raporttia. Huomaamme, että tämä antaa minulle arvion, kuinka monta minuuttia tässä menisi. Esimerkiksi tähän menisi arviolta 3 minuuttia. Jos tämä tuntuu liian pitkältä, voi myös käskeä, että hei, unohda tämä loppu ja vastaa vaan jo hakemasi informaation perusteella. Tämän alapuolelle ilmestyy koko aika informaatiota, mitä se on hakenut ja mitä se on tähän mennessä löytänyt, ja näemme edistymisen tässä. Perplexityn syvätutkimus on hieman informatiivisempi kuin monilla muilla, varsinkin se, että se kertoo suoraan, kuinka paljon aikaa sillä suunnilleen menisi. Jos et jaksa jäädä tähän odottelemaan, voit myös napsauttaa Notify Me, jolloin saat ilmoituksen, kun tämä tutkimus on valmis, ja voit tehdä jotain muuta sillä aikaa. Tämän jälkeen saamme tähän vastauksen, ja näemme tässä, että osaa suositella aika hyviä web-kameroita. Tosin osa näistä oli pikkusen iäkkäitä. Voin tämän jälkeen kysyä lisää kysymyksiä. Kysyinkin tästä, että hei, voitko kertoa minulle nimenomaan uusista 2025 web-kameroista, jolloin tämä päivitti minulle uuden haun vastaavalla tavalla, ja tämä haku esimerkiksi sisältää nyt huomattavasti enemmän näitä tuoreita web-kameroita, mitä on tullut nyt, eikä semmoisia, mitkä ovat sitten vanhempia. Tällä tavalla kuitenkin pääsen chattailemaan tämän kanssa syvemmistäkin asioista. Huomaa, että jokaisessa vastauksessa on jakonappi, jolla voit jakaa tämän vastauksen linkkinä. Täällä on eksportointi, jonka avulla voit tallentaa sen PDF-nä tai Word-dokumenttina tai Perplexityn omana sivuna, mitä voi myös muokata. Voit pyytää tätä kirjoittamaan vastauksen uudelleen tai tallentamaan tämän kyselyn sellaisena, mitä haluat toistaa usein. Katsotaan sitten vähän, miten voimme toimia tekoälyn kanssa, ensin jutellen, sen jälkeen agentin kanssa. Näitä pystyviivoja napsauttamalla voin saada tältä voice modin auki. Hei, voitko kertoa, miten voin tilata tämän kanavan? Sure thing. To subscribe to the channel, just click the subscribe button below the channel name, or you can join directly from the channel's front page. Would you like help with that? Miten voisin liittyä kanavan jäseneksi ja mitä hyötyä siitä on? Mitä se edes tarkoittaa? Becoming a member of a YouTube channel means you can access exclusive content, perks, and community features. You can join by clicking the join button on the channel page. And the benefits include things like early access to videos or members-only content. Would you like guidance on how to find the join button? Tällä kanavalla taisi olla nimenomaan, että pääset katsomaan videot etukäteen ja sitten saat myös joka kuukausi eksklusiivisia videoita. Exactly. By joining the channel, you can watch upcoming videos early and gain access to exclusive content each month. Äänitilassa siis pystyt jutella tämän kanssa niin, että se vastaa sinulle. Se ymmärtää suomea, kuten huomasit, mutta se ei osaa vastata suomeksi. Mutta sen lisäksi, että voit jutella tekoälyn kanssa, voit pistää sen tekemään juttuja puolestasi. Esimerkiksi tässä, mitä jos haluaisit nyt oikeasti tilata tämän kanavan? Totta kai voisin napsauttaa tilaan nappia niin kuin mikä tahansa amatööri, mutta voin myös avata tämän assistentin tänne sivuun, ihan assistant-painikkeesta kuten normaalisti, ja pyytää sitä tekemään sen. Esimerkiksi pyydän tässä tilaa minulle tämä kanava. Ruutu menee siniseksi, joka on merkki siitä, että tekoäly hallitsee nyt selainta puolestani. Näen myös oikealla laidalla, mitä se milloinkin miettii tekevän. Ja näin se tilasi tämän kanavan. Tämä ei totta kai ollut ihan hirvittävän vaikea operaatio, koska yhden napin klikkaaminen ruudulta ei välttämättä vaatisi tekoälyä. Kokeillaan sitten, jos se löytäisi muutakin. Laitan tänne käskyksi, haluan liittyä kanavan jäseneksi, liity puolestani ja lähetän tämän tekoälylle.
Assistentti avautuu jälleen, ja näemme myös mitä lähteitä se tässä käyttää, eli avointa nettisivua. Tämän jälkeen se ilmoittaa, että se aikoo nyt etsiä liittymisnapin. Katsotaan onnistuuko se siinä. Ja se onnistuu löytämään liittymisnapin ja klikata sitä. Sen jälkeen kun päästään vahvistusruutuun, joskus tämä päättää, että tässä kohtaa prosessi on valmis ja jättää käyttäjälle kontrollin, mutta toisinaan se päättää ajaa prosessin myös ihan loppuun asti. Tässä esimerkiksi pyysin sitä tilaamaan tämän kanavan liittymään sen jäseneksi, joten se totta tosiaan vahvistaa tämän myös. Ja näin olen oman kanavani jäsen. Prosessi loppuu siinä vaiheessa, kun tämä huomaa, että koko operaatio on tehty. Nämä vahvistamiset on vähän ongelma, koska olen huomannut, että tämä silloin tällöin tosiaan vahvistaa jotain puolestasi. Osan aikaa se jättää vahvistamiset sinulle, joten prompteihin kannattaa aina lisätä mukaan, anna minun vahvistaa se lopuksi. Kokeillaan toista esimerkkiä. Tässä olen avannut Tutanotan ja haluaisin rekisteröidä tänne tilin. Komennan täältä auki assistentin ja käsken tätä sitten rekisteröimään minulle tilin seuraavilla tiedoilla ja lähetän tämän sitten tekoälylle. Joissain tapauksissa, kun assistentti lähtee tekemään asioita puolestasi, se avaa oman välilehtensä, ja tämä ei välttämättä näytä tätä välilehteä. Nyt esimerkiksi näemme tuolla sivulla pienen miniatyyrin siitä välilehdestä, minkä se on avannut, ja siellä itse asiassa tapahtuu jo asioita. Eli avoimessa välilehdessä ei näy mitään, mutta tuossa pienessä miniatyyrissä näkyy, mitä tuo assistentti on tekemässä. Jos klikkaan tätä kuvaketta, pääsen sieltä katsomaan tätä prosessia, ja välilehti avataan minulle. Kuten huomaamme, selaimeni avautui uusi välilehti, ja täällähän tuo rekisteröitymisprosessi on meneillään. Se on siirtynyt tässä vaiheessa tuohon toiseen vaiheeseen rekisteröitymisprosessia, ja siirtyy siitä hetken päästä eteenpäin, kun hän on hoksannut, että kaikki tässä vaiheessa on tehty. Tämän jälkeen se päättyy vaiheeseen, mistä se ei enää pääse eteenpäin. Tässä vaiheessa pyydetään luottokorttitietoa, ja en ole antanut sellaista, joten se ei osaa tehdä tässä seuraavana mitään. Omituisesti se ei myöskään pysäytä tätä ja ilmoita minulle, että hei, tarvitsisi apua minulta. Kokeillaan sitten ostosesimerkkiä. Tässä on verkkokauppa, avaan täältä assistentin ja käsken sitä ostamaan tuotteen. Kerron sille, mikä tuote ostaa, ja korostan sille, etten halua sen vahvistavan ostosta, vaan antaa minun tehdä sen. Korostan myös, että haluan saman päivän toimituksen. Tämän jälkeen näemme, miten se ottaa taas selaimen hallintaan, onnistuu etsimään tuon oikean tuotteen, ja tässä se ei lisännyt sitä suoraan ostoskoriin, vaan päätti avata tuotesivun ja lisätä sen sitä kautta ostoskoriin. Siirtyy kassalle aivan kuten pitäisi, ja se pääsee kaikki vaiheet läpi. Tämän jälkeen se lopettaa, koska käskin, että minä haluan hoitaa vahvistamisen, näemme, että se ei tee vahvistusta puolestamme. Ostoskorissa näkyy myös aikaisempi esimerkki, koska testasin itse asiassa tätä jo yhdellä toisella tuotteella, minkä se onnistui myös lisäämään ostoskoriin. Kokeillaan sitten, miten hyvin se osaa löytää sisältöä sivustolta. Tässä on minulla Finnairin sivut. Avaan tänne assistentin ja käsken seuraavaa. Pyydänkin sitä etsimään, miten hain korvauksia pahasti myöhästyneestä lennosta ja miten paljon korvasta, jos lento oli 7 tuntia myöhässä. Ja lisään vielä varmuudeksi, että sen pitää etsiä tältä sivustolta, eli tässä tapauksessa Finnairin sivuilta. Näemme taas, että se lähtee hakemaan sisältöä, ja nyt koska en lähtenyt käskemään sitä varsinaisesti tekemään tällä sivulla asiaa, se olisi itse asiassa voinut tehdä tämän haun näyttämättä ruudulla, mille sivuille se menee. Se olisi voinut tehdä tämän omalla sisäisellä haullaan. Mutta assistentti päätti tässä tapauksessa vastata meille käyttäen tätä nettisivua. Ja kuten näemme, se on löytänyt oikeita palautteet ja korvaukset sivua täältä. Lopuksi käytyään paljolti tätä sivua lävitse, se löysi meille jonkin verran informaatiota siitä, mitä haimme, ja antoi minulle ohjeet, mistä tämä lomake pitäisi sivuilla löytyä. Perplexity on ollut markkinoilla itse asiassa hieman pidempään kuin ChatGPT:n Atlas, ja siitä on siinä aikana ehtinyt paljastaa joitakin tietosuojaan liittyviä heikkouksia. Merkittävimpänä ovat niin sanotut hijacking-hyökkäykset, jotka toimivat sillä tavalla, että nettisivulle, jota lähdet analysoimaan, jätetään jotain, mikä vaikuttaa analyysiin. Käytännössä tämä on kuitenkin suhteellisen helppoa välttää. Ensinnäkin, älä käytä tekoälyä nettisivuille, joihin et luota. Eli jos avaat jonkun täysin tuntemattoman nettisivun, älä silloin välttämättä pistä agenttia töihin, koska agentti on se, missä voi tapahtua ikäviä juttuja, jos nettisivulla on tällainen hyökkäys, jossa tekoälylle annetaan salaisia ohjeita. Pelkästään kysymysten kysyminen nettisivuista ei ole erityisen vaarallista tuntemattomillakaan nettisivuilla, tosin nettisivulla oleva teksti voi vaikuttaa niihin, eli jos olet vaikkapa huijaussivulla ja kysyt tekoälyltä, että hei, mites olisi, onko tämä huijaussivu? Jos sivu kertoo, että en ole huijaussivu, tekoäly saattaa uskoa sen sellaisena. Joka tapauksessa Perplexity Comet on oikeasti aika hyvä selain. Se on teknisesti hieman kypsempi kuin ChatGPT:n Atlas, sitä on ehditty kehittää vähän pidemmälle. Sen assistentti tuntuisi myös toimivan hiukan fiksummin kuin ChatGPT:n Atlaksessa, tosin ne ovat aika samalla tasolla, joten ei voida puhua radikaalista erosta. Se tosin on vähemmän visuaalinen, eli koska kiiren kursori esimerkiksi ei näy ruudulla yhtä selkeästi, se ei ole yhtä helppo ymmärtää, mitä se tekee.
Lisäksi sillä tuntuisi olevan vähän enemmän vaikeuksia tehdä hienoja siirtoja tuon hiiren kursorin avulla, eli esimerkiksi se, että menet jollekin nettisivulle ja haet sieltä tietoa tai täytät lomakkeita onnistuu ihan yhtä hyvin ja ehkä paremminkin jopa Perplexityllä, mutta sovellusten käyttäminen nettiselainten sisällä taas ei välttämättä yhtä hyvin. Joka tapauksessa korkealaatuinen tekoäly sellainen ehdottomasti testaamisen arvoinen. Pidä toki mielessä tietosuoja-asiat myös tämän kanssa. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä. Jos oli, pistä kanava tilaukseen ja liity ehkä YouTubessa myös jäseneksi, jolloin pääset katsomaan tulevat videoni etukäteen. Me voimme kiittää ja kuittaa.